Tämän päivän aiheena olisi mittariston taustan vaihto. Siinä nyt on tommonen ja sinne tulee tämmönen. Tämä sopii vähän paremmin näihin bundon väreihin. Tämä on tosiaan Momanilta tämmönen mittariston tausta. Saa vaikka IP:stä esimerkiksi tilattua. Moman.pl, eli Puolasta tuli. Eli tosiaan seuraavaksi pitäisi tuo mittarista tuolta irrottaa. Eka vaan pitää katsoa missä nuo viisarit täällä on, eli laittaa virrat päälle. Noin, ja katsoa, että ne viisarit menee oikeaan kohtaan. Sitten nuo pitää muistaa merkitä jotenkin. Jollakin lailla sitten nuo, että ne on sitten samassa kohtaa tuolla uudella mittariston tausta. No niin, jatketaan ton mittariston irrottamisella. Eli tuolla näkyy nyt pari ruuvia tuolla. Ja tuolla on kans molemmilla puolilla. Eli koetaan ne täältä nyt eka irti. Et saa tän suojan tästä. Ja täällä oli. Otetaan avaimet tuosta pois. Sitten oli täällä. Ja sitten vielä oli tää. Tästä rattia vähän alemmaksi tosiaan. Tää on vähän paremmin tilaa täällä. No. Mikäs nyt tämän pitäisi lähteä tästä? Joo, se irtosi noin helposti. Sitten tuolla on 1, 2, 3 lisää kuusiokoloa. Pitää vaihtaa isomman ton käreen. Tuo. Näin. Nypätään sitten nuo tuolta irti. Onpas nämä nyt jäykät. Noin. Tuolta tuo seuraava yksilö. Laitetaan tuo tonne. Ja sitten on tuolla. Noin. Sitten voidaankin nypätä tämä täältä pois. Mulla on tässä vaan noita ahtopaine tai siis alipaineletkua, miten sen haluaa sanoa, mutta tosiaan nyt tää pitäisi lähteä täältä, kun vaan sais nuo mun kököstykset tuolta välistä pois. No niin. Vielä sen pitäisi saada tuolta ylhäältä noin väännettyä. Ja nyt on pitäisi varmaan lähteä tuolta vaan vetämällä, kun laittaa nuo tuolta alas sieltä vastaan. Ja tuolla näkyy tuo johto. Pitää se tuolta nyt irrottaa. Minkälainen
tuolta vaan painaa noin, että se lähtee. Noin. Eikä nyt tän pitäisi olla irti. Noin. Sitten seuraavaksi pitäisi tätä lähteä purkamaan. Siirrytään tästä nyt sisälle. No niin, jatketaan taas. Eikä meidän pitäisi saada tästä tämä kupu nyt päältä pois. Eli täällä näkyy tämmösiä klipsejä, niin nuo pitää kaikki ottaa tuota auki. Tätä ei tässä tarvitse irrottaa ollenkaan, kun se lähtee tää musta osa mukana tästä näin tämä. Tuo suoja tosta noin, mutta eikä nää nyt tätä pitää ottaa seuraavaksi. Mä otan nuotta tuolla ja tällä vaan väännän. Siinä on 1, 2, 3, 4 ja 5. 6. Joo. Ja 6 tommosta. Ja sitten pitää ottaa nämä tästä pois. Nämä tässä otti vastaan muistaakseni, että nämä pitää saada nypättyä. Tuolla näkyy joku tommonen samanlainen kiintisysteemi näkyy tuolla, niin noita pitää painaa ja sitten nypätä nämä vaan pois. Joo, mä teen nyt sen sitten seuraavaksi. No niin, nyt se lähti. Tosiaan, ne klipsut piti tuolta vaan tuossa taittaa auki ja sitten nämä lähti niin, että kun noi tässä näin, niin piti vääntää tänne päin, ehkä niin ulospäin ja samalla painaa tätä sisäänpäin tuommoista nystyrää, niin se antaa periksi tuo ja sitten se lähti vaan nyppäämällä. Mutta näin. Mutta nyt olisi semmonen operaatio, että pitäisi merkata noitten mihinkään suuntiin oikein osoittaa nyt nuo neulat, että ne saa sitten ylös. Tää ettei joku viivotin sitä varten. Näytän miten se kyllä tehdään. Nyt ne olisi merkattuna. Eli ihan mä merkkasin vaan viivottimella täältä. Näin tuonne tänne ulkokuoreen nämä. Että mihinkä suurin piirtein nuo osoittaa. Niin. Saa sitten nuolta tosta sitten laittua kohille. Sitten pitää nämä nipätä nämä vaan pois. Niin. Noin. Noin ja ne on irti. Tosiaan näitä voi joutua säätämään sitten vielä, että sen kannattaa melkein jättää tämä aluksi pois. Ja kun tuossa vetovaiheessa ne pystyy kääntymään vielä nuo. Sen kannattaa pistää nyt seuraavaksi sitten virrat tässä päällä, että nämä vetää siihen oikeaan kohtaan ja sitten vasta pistää nämä kiinni oikeastaan. Niin pääsee helpommalla. Mutta joo, sitten voisi tähän pistää uuden mittariston tausta. Mä tuosta lähden sitä sovittamaan. No nyt olisi tausta sillä paikallaan 2,5 teipillä ja laitoin nuo viisarikin tonne kiinni. Ja
Otin tästä ton kuvun pois, niin mä voin tän nyt painaa tähän seuraavaksi sitten. Tämän tänne. Ja jos mä joudun noita säätämään vielä noita viisareita, niin neuloja, jos niitä pitää vielä säätää, niin mä saan tehtyä se helposti sitten, vaikka tää onkin kasassa näin. Se menee aika kireä nyt, joutuu vähän painaa sitä, mutta kyllähän sinne menee. Mutta joo, seuraavaksi pääsee testaa, että miltä tää näyttää, kun vaan kytkee tuon virtapuolen ja täältä vielä tämmönen. Tommonen muunto ja siihen tulee väliin vielä. Aika seuraavaksi olisi testin paikka sitten. No joo, nyt olisi kaikki valmiina. Mä laitoin tuonne nippustella kiinni se muuntajan tuohon kohtaan. Se ei oo tiellä ja sitten mä menin virran tuolta noin niin tupakansytyttimeltä. Elikkä tuolta noin. Tai mulla on releen kautta veetty sieltä virta, niin mutta sieltä kumminkin lähtee heräte sille. Joo, tuolta se nyt näyttää ja tässä on tämä, mikä menee tänne itse mittaristoon, niin se menee tätä kautta tää. Menee hyvin tosta tommosen alta tommosen klipsi alta tuo johto. Tämä nyt lyön tän seuraavaksi kiinni, niin katsotaan miltä näyttää. No niin, nyt olisi asennus valmis, eli tausta on virroissa ja muutenkin kehyys ja kaikki tuohon laitettuna. Niin kokeillaan nyt miltä se näyttää. Tuommoinen ihan nätin näköinen. Punavalkomusta niinku autokin. No juu, kyllä sitä ihan näppärä tuli. Ainakin omasta mielestä ja sopii hyvin näihin väreihin.